Runkosarjan pelin Pyrintö Korihainen, edellistä tilaisuus. Peli päättyy 92-81 kotijoukkueelle. Täällä on paikan päällä vierasjoukkueelta pelaajista Marius von Andringa, valmentaja Damon Dantzler ja kotijoukkueelta Justus Kilpinen ja valmentaja Sami Toimijainen. Lähdetään pelaajista liikkeelle. Marius, kommentti pelistä, kiitos. Joo, vaikea alku, tosi vaikea alku ja muuten overall hyvää tekemistä siinä alussa. Mun mielestä meidän palostikipu oli hyvää, me tehtiin pari muutosta. Me aletaan varmasti olla aggressiivisempiä ja se varmasti tulee toimimaan, mä oon ihan varma siitä. Se alus toimii ihan ok, mutta toi 77 johtui siihen alkuun siihen, että me menetettiin pallon 4 kertaa silleen, että mä syötin kerran suoraan käsiin, sitten tulee donkki ja nuorilla. Pari muut teki täysin saman virheen, niin se on taas vaikea lähteä 10 pinnan takaa, joka kerta taistelee. Mutta mun mielestä, no, me sekoitettiin pakkaa paikalla ja siinä on riski, että ne sai aika hyvin heittää tänne lohivälin sisään ja siinä oli riski, mikä piti ottaa. Nyt joka tapauksessa tämä muutoksen, mitä me tehtiin tuossa eilen, eli pitää muistaa, että siitä on 16 tuntia, kun me tehtiin se muutos, tai 20 tuntia, kun me tehtiin se muutos, niin ei tässä nyt ihmeitä ehkä nyt tapahtuu. Mä luulen, että tällä puolustusmuutoksella, mitä coachi teki, niin Meillä on mahis. Meillä riittää jalat sisällä olemaan aggressiivisempia. Varmasti tullaan olemaan aggressiivisempia. Mun pitää itse katsoa paljon filmiä tänään ja katsoa, mistä tuli pisteet. Mä luulen, että piste per possessio palloscreenin tilanteessa miestä vastaan ei ollut niin korkea kuin ennen. Näin mä, tällainen fiilis mulla. Saattaa olla väärä, mutta mä luulen, että mä oon oikeus. Niin, haluatko kertoa, että mitä muutoksia sitten tässä miespuolustuksessa, niin mitä ehkä muutitte? Sunnuntaina oli edellinen peli, niin mitä teitte niin kuin erilaista verrattuna siihen sunnuntaihin? En. Hyvä. Kiitos. No niin, just sama kysymys, eli kerro vapaasti kommentit pelistä. Kiitos. Ensinnäkin kiitos Korihaille kahdesta hyvästä matsista. Ja mä puhun vähän lyhyemmin kuin Marius, mutta Korihait sekoitti meidän pelin tuolla, että vaihtui puolustusmuotoa paikasta mieheen ja sai meille sitä kautta 17 menetystä, joka on meille tosi paljon. Se on varmaan se isoin asia tästä pelistä. Toinen saatiin pohjoisen poika Joni Pohjonen, ekat liigaminuutit, hieno asia. Ja kaiken kaikkiaan se, mikä isoin asia on tässä, että me voitettiin tämä matsi erityisesti Joonas Kavenin syntymäpäivien kunniaksi, niin se tässä on tärkeintä. Hyvä, kiitos. No niin, onko pelaajille kysyttävää? Ei ole, joten voidaan aplodin kerran päästä suhkuun, kiitos. Okay, so Damian, your comments about the game, thanks. First off, hats off to Renzo that came in with a great game plan tonight. Kenny was a monster tonight on both ends. He disrupted what we were trying to do offensively and then, I mean defensively and then offensively, he took it to us. But I think the story of the game for us was the turnovers. In the first half, and also rebounding. Anytime you have a high turnover rate and a high offensive rebound, you give up a lot of offensive rebounds. That's a recipe for a disaster. So, you were ejected from the game a couple of minutes ago before the end. So, do you wanna comment the situation? Actually, I do. I don't know. It just kind of feels like somebody has something against me. I mean, two ejections come from the same people, so I don't know what it is. I wasn't issued a warning. Well, the one ref was trying to give me a warning, but I don't know. Maybe he heard something else that the other ref didn't hear. So that's my comments about that. I don't know. We'll have to ask them.
if you have a suspension, who is going to coach the next game? That's a good question. Well, I'm going to jump ahead of that and reach out to some people, and Corey Paolito, and say my part. Because I think my part needs to be said, because it's pretty clear to me that there's a problem between me and somebody. So. Okei, okay, thank you. No niin, ja vielä Sami, sama kuin edelliselle, eli kommentti pelistä, kiitos. No, tietyllä lailla samankaltaista kuin sunnuntaina, että jouduttiin miettimään välillä vähän liikaa, että miten me hyökätään, kun Pori Hait vaihteli puolustusmuotoa, ja tietenkään nyt ei ole ihan kauheasti ehditty aikaa käyttää siihen, kun on ajettu uusia jätkiä sisään, että kun pelataan miestä ja kun paikkaa ja kun joku vähän hidastaa, mutta edelleen me tehtiin 92 pistettä, että se on ihan riittävä määrä voittaa pelejä tässä sarjassa ja puolustuksellisesti, niin ei me oltu niin hyviä kuin ekas pelissä sunnuntaina, että siihen varmasti on isoin korjattava. Levypallomäärä on erinomainen. Hurja määrä hyökkäyslevyjä, me ei olla oltu niin kauhean hyvä joukkue siinä, että siinä tietyllä lailla näkyi se, että kyllä me tehtiin paljon oikeinkin asioita siellä päässä. Kori Hait heitti ekalla puolella todella tarkasti, vähän vaikeammatkin ja monelle jätkälle minuutteja, Kenille varmaan vähän liikaa, mutta sitten toisaalta me oltiin virhevaikeuksissa aika lailla tokan puolen alkuun nopeasti, niin siinä ehkä se suurin syy, miksi Kenille tuli paljon, ja hieno oli nähdä meidän nuorisokaari taas kerran tekemässä omaa juttuaan siellä, ja niin kuin Justus sanoi, niin Joni Pohjoselle ekat liigaminuutit ja kohtuullisen miehekäs esitys. Onko valmentajille mitään kysymyksiä? Ei ole, joten voimme jatkaa eteenpäin. Kiitos.